Vakava väkivallan uhka. Terrori-isku. Yllättävä vaaratilanne. Maailma ympärillämme on muuttunut. Vaikka matkailu kotimaassa ja ulkomailla on pääsääntöisesti turvallista, emme kuitenkaan voi olla varmoja, etteikö jotain voisi tapahtua. Emme halua pelotella tai järkyttää, vaan antaa sinulle ja läheisillesi ohjeita, miten toimia uhkaavassa tilanteessa. Se on vähän niin kuin ensiaputaidot. Tieto oikeasta toiminnasta on hyvä olla hallussa, vaikkei sitä koskaan tarvitsisikaan. Jotain tapahtuu. Miten sinä toimit? Pakene. Pakene vaarallisesta tilanteesta mahdollisimman nopeasti. Vaaratilanteeseen joutuneen kannattaa ensisijaisesti juosta pakoon. Käske muut mukaan. Turvallisen paikan löytäminen on paras vaihtoehto. Jos et pääse pakenemaan, piiloudu. Mikäli pakeneminen ei jostain syystä ole mahdollista, eikä turvapaikkaa ole lähellä, piiloudu tai suojaudu. Rakenna tarvittaessa suojaus ympäröivästä irtaimistosta. Laita puhelin äänettömälle ja tarkkaile sitä mahdollisten yhteydenottojen varalle. Auta muita. Hälytä. Ilmoita tapahtuneesta hätäkeskukseen heti, kun et enää ole itse välittömässä vaarassa. Sinun tehtävänäsi on muistaa. Pakene. Piiloudu. Hälytä. Me olemme valmiina auttamaan. Jaa tämä video ja kerro läheisillesi tässä annetuista toimintaohjeista. Tieto lisää arjen turvallisuutta.